Hei ja tervetuloa tähän lähellä.fi-infoon järjestöille. Tässä infossa kuulet, millainen lähellä.fi-palvelu on, mikä on hyvinvointitarjotin ja miten järjestösi voi hyödyntää niitä ja tarjota palvelujaan laajempaan määrään asiakkaita. Miksi olemme täällä sitten tänään? Uusi hyvinvointitarjotin kokoaa palvelut yhteen ja helpottaa niiden löytämistä. Hyvinvointitarjottimesta löytyy tosi laajasti tietoa siitä, että miten kunnan asukas voi edistää hyvinvoinninsa. Ja tästä on mainittuna sitten järjestöjen ja eri tahojen palveluja ja tapahtumia. Järjestöjen mukanaolo on ratkaisevan tärkeää, jotta palvelun käyttöönotto onnistuisi ja käyttö onnistuisi. Miksi? Siksi, että tietoja järjestön toiminnasta tulee lisäämään hyvinvointitarjottimen lähellä.fi-alustan kautta. Ja tästä kerromme sitten lisää tänään. Mutta ensin kerrotaan lyhyesti hyvinvointitarjottimesta. Hyvinvointitarjotin on alusta, josta löytyy tietoa näistä eri palveluista, jotka edistävät hyvinvointia. Tukea ja toimintaa löytyy eri yhdistyksistä, järjestöistä, myös kunnasta, hyvinvointialueesta ja muiden toimijoiden palveluista. Vantaan ja Keravan hyvinvointitarjotin on uusi palvelu ja sen kautta löytyy tietoa, myös ohjeita ja muuta yleistä tietoa siitä, että miten jokainen voi ylläpitää hyvinvoinninsa ja terveydensä. Siellä on esimerkiksi omahoito-ohjelmista ja tietoista, siellä on testejä. Eli tämä on hyödyllinen kenelle vaan hyvinvointialueen tai kunnan asukkaalle. Ja tämä palvelu on kaikkien vapaasti käytettävissä, eli asukkaat voivat itse käydä sivuilla ja itsenäisesti tai ammattilaisen tuella etsiä siis heille sopivia toimintoja tai palveluja tai tietoja palvelusta. Mutta ammattilaiset myös hyödyntävät tätä palvelua silloin, kun ne ohjaa asiakkaitaan eri palveluihin. Tämä palvelu on kehitetty yhdessä ammattilaisten, järjestöjen ja asukkaiden kanssa, jotta palvelu olisi oikeasti hyödyllinen kaikille. Lisätietoa hyvinvointitarjottimesta löytyy VAKE-alueen osalta osoitteessa www.vake.fi/hyte. Ja löydät myös sivulla tapahtumahakuun pääse myös osoitteella vake.fi/hyvinvointitarjotin. Hyvinvointitarjottimesta pääset etsimään ja hakemaan eri palveluja ja tapahtumia. Voit etsiä niitä esimerkiksi teeman perusteella, jos tarvitset apua johonkin tiettyyn asiaan. Teemasivuilta jokaisesta aiheesta tulee myös yleistä tietoa, mitä voit hyödyntää sun oman hyvinvointisi ylläpitämiseksi. Eli esimerkiksi, jos mietitään terveyttä, liikunnan aloittaminen tai ravitsemussuosituksia, siitä löytyy tietoa alustasta. Ja tämä hyvinvointitarjotin on hyvin kätevä sillä, että tietoa voi kääntää automaattisesti sivuilla yli 120 kielelle. Eli sillä kuka vaan, joka puhuu myös muutakin kieltä kuin suomea ja ruotsia, pääsee myös oppimaan oman hyvinvoinnin edistämisestä. Hausta voi hakea hakusanalla tai lauseella. Ja
kun olet hakenut tietyn termin, voit sitten avata niin kuin ne tulokset siinä hausta ja voit tarkastella niin kuin hakusivulla tiedot tai voit tallentaa myös niitä suosikiksi ja palata niihin myöhemmin. Jos on lisätietoa hyvinvointitarjottimesta, täällä on näytöllä sitten lisätietoa siitä, että kenen voit olla yhteydessä, jos olet kiinnostunut oppimaan hyvinvointitarjottimesta. Mutta palataan järjestöjen rooliin tässä järjestelmässä. Eli hyvinvointitarjotin on hyödyllinen vain, jos sieltä löytyy laajasti tietoa eri palveluista, jotka ylläpitävät niin kuin hyvinvointia. Eli järjestöjen rooli on keskeinen, koska järjestöjen pitää itse ilmoittaa siihen palveluun ne palvelut, mitkä ovat käytettävissä ja tarjolla eri kohderyhmille. Eli ensimmäinen asia on varmistaa, että tiedot ovat näkyvillä palvelussa ja ovat myös ajan tasalla. Kun tiedot ovat lisättyä lähellä.fi-palvelussa, niin nämä tiedot menevät automaattisesti hyvinvointitarjottimelle, ja hyvinvointitarjottimesta tiedot taas menevät moneen eri paikkaan, jossa niitä on ilmoitettu. Eli tämän kautta niin kuin paljon enemmän asukkaita ja asiakkaita, mahdollisia asiakkaita tavoitetaan. Ja tämä ei vaadi sitten järjestöltä muuta toimenpidettä kuin se, että ylläpitää yhdessä paikassa toiminnan tietoja. Mutta mikä tarkemmin on lähellä.fi, mikä on se alusta, johon pitää lisätä tietoja ja ylläpitää tietoja. Eli lähellä.fi on valtakunnallinen kohtaamispaikka, virtuaalinen kohtaamispaikka, joka kokoaa yhteen järjestöjen tarjoamia hyvinvointipalveluita ja toimintoja. Se on suositeltu auttamaan asukkaita löytämään paikallisia tapahtumia, harrastusmahdollisuuksia, vertaistukea ja vapaaehtoistehtäviä. Tällä hetkellä yli 4500 järjestöä ovat mukana palvelussa valtakunnallisesti ja pelkästään Uudellamaalla löytyy 1400 ilmoitusta. Nämä kaikki tiedot ovat sitten kaikille kenelle vaan löydettävissä, mutta myös niitä välitetään erilaisille ammattilaisille, jotka sitten välittävät tietoa heidän asiakkailleen. Miksi sitten järjestön pitäisi käyttää tätä palvelua? Eli ensinnäkin tämän kautta palvelut löytyvät helpommin. Eli monet järjestöt järjestävät toimintaa, mutta välillä just niin kuin kaipaavat lisää niin kuin osallistujia tai asiakkaita heidän niin kuin palveluihin. Eli niin kuin tämän kautta, jos ilmoitetaan lähellä.fi-alustaan näitä palveluja, niin nämä palvelut löytyvät sitten helpommin. Asukkaat ja asiakkaat löytyvät toimintaa helpommin, ja tämä sitten lisää osallistujamäärät ja toiminnan tavoitettavuus. Sitten tämä myös tarkoittaa, että järjestön toiminnan näkyvyys lisääntyy, koska tiedot lähellä.fi-alustalla ovat selkeästi järjestettyjä, niin se on paljon niin kuin helpompaa niin kuin hakukoneelle, kuten Google, niin kuin siis löytämään ja ymmärtämään, mistä toiminnasta on kyse. Eli myös googlaamalla asiakkaat ja asukkaat voivat löytää myös niin kuin suoraan helpommin tietoa järjestöjen toiminnasta. Ja tiedämme, että tällä hetkellä myös sosiaalisessa mediassa alkaa olla vaikea mainostaa toimintaa, niin tämän kautta tämä parantaa ne mahdollisuudet, että toiminta tulisi näkyväksi oikealle henkilölle. Ja tämän seuraus tästä on se, että yhteistyö hyvinvointialueen tai kunnan kanssa voi tiivistyä, koska järjestön toimintaa tuli sitten selkeästi näkyväksi myös näille toimijoille, vaikka julkisella puolella sosiaalityöntekijöitä tai avustusvalmistelijoita siinä niin kuin siis sen kunnan tai hyvinvointialueen puolella. Se antaa myös niin kuin uskottavuutta järjestön toiminnalle. Ja tämä taas voi avata järjestölle uusia mahdollisuuksia ja resursseja
Ja on hyvä sitten niin kuin pitää mielessä, että alue niin kuin tällä hetkellä lähellä.fi-alusta voi hyödyntää markkinointituesta tämän niin kuin, hankkeen niin kuin kehittämisen aikana. Eli VAKE-alue markkinoi hyvinvointitarjotinta aktiivisesti koko vuoden 2025 ajan. Eli tämä sitten vielä niin kuin, lisäämällä tietoa vielä tämän vuoden puolella pääsee hyödyntämään niin kuin mahdollisimman laajasti tästä palvelusta. Eli olemme puhuneet hyödyistä järjestöille, mutta mitkä ovat sitten hyödyt asukkaille ja asiakkaille? Niin hyvinvointitarjotimen kautta niin on vain yksi paikka, josta saa sitten niin kuin siis kaikki tiedot. Eli haku on helppo ja on keskitetty. Voi hakea juuri siihen tarpeeseen, mikä on oma tarve. Ja kunnan tai hyvinvointialueen asukkaat voivat niin kuin siis löytää tosi helposti niin kuin siis tietoa niin kuin eri toiminnoista ja palveluista. Se toinen hyöty on se, että sen lisäksi, että vain yksi paikka on se paikka, josta hakea niin kuin siis tietoa, niin päästään sitten tukemaan ja auttamaan laajemman niin kuin määrän ihmisiä kunnalla. Ja jos sitä niin kuin siis heidän niin kuin oman niin kuin siis tarpeen mukaan. Eli kukaan ei sitten tarvitse jäädä yksin, jos ne käyttävät palvelua. Ja jos on joku tuki niin kuin tarjolla heille ja heidän ongelmalle, niin ne pääsevät sitten varmasti löytämään sitä. Eli siksi on tärkeää sitten ilmoittaa. Ja sitten se viimeinen etu, tai yksi lisäetu on se, että ohjaus paranee. Aika paljon työtä, mitä tehdään järjestöllä ja julkisella puolellakin, on ohjata eri palveluihin. Kaikkia ei voi aina itse auttaa, mutta tosi helposti sitten pääsee ohjaamaan henkilön siihen oikeaan paikkaan, jossa hän voi varmasti löytää apua sen oman ongelmaan. Ja tämä on juuri kun järjestöt ovat sellaisia, jotka auttavat just ne, jotka eivät löydä muuten muuta tukea, niin ilmoittamalla järjestöjen tuesta lähellä.fi-palveluun, niin varmasti kaikki pääsee avun piiriin. Mutta miten sitten päästä mukaan tähän lähellä.fi-alustaan? Ensinnäkin tulee lisäämään oman profiilin järjestölle ja sitten siis myös käyttäjätunnus sen lisäksi. Eli voit rekisteröidä järjestön ja luoda käyttäjätunnuksen lähellä.fi-palvelun siis etusivulla. Seuraavaksi tulee lisätä toimintoja palveluun. Voit valita eri toimintakategorioiden mukaan ja täyttää siis kaikki tiedot tähän liittyen. On hyvä laittaa tosi tarkasti ja kattavasti tietoa eri toiminnoista, niin se helpottaa myös ihmisten hakua siis tässä. Ja tosiaan apua just tähän asiaan voi sitten saada siis moniheililtä ja myös käytännön työpajoissa syksyn 2025 aikana. Ja sitten se viimeinen ja tosi tärkeä askel on varmistaa, että tiedot palvelussa ovat ajan tasalla. Eli jos esimerkiksi kohtaamispaikan aukioloajat muuttuvat, niin sitä on tosi tärkeää varmistaa, että verkossa näkyy oikeat ajat, ettei tule ketään silloin, kun ovi on sulkeutunut. Eli sillä varmistetaan, että kunta, yhteistyökumppanit, asukkaat, hytealue tietävät, että milloin toiminta on tarjolla ja olemassa ja ketä sitten siis tuetaan järjestöjen osalta. Tällaista. Nyt ei ole kun palvelun käyttöön ottaminen siis jäljellä. Käy sitten osoitteella lähellä.fi, tarkistaa järjestön profiilin luomista ja lisää ilmoituksia.
Jos tarvitset tukea tämän tekemiseen, niin voit ottaa yhteyttä meihin Monihelillä osoitteella moniheli.fi kautta digituki, ja me voimme auttaa niin kuin teidän järjestönne just niin kuin toimijat käyttämään sitä palvelua. Kiitos ja hyvää käyttöä. Nyt ja tulevaisuudessa saat tukea Lähellä.fi-palvelun käyttöön suoraan Lähellä.fi-palvelun verkkosivuilta ja palvelun järjestämistä koulutuksista. Seuraa linkki ja löydät tulevat infot ja koulutukset.